Raija on jo vuosia istunut huonosti. Selkään sattuu ja Raija on sen vuoksi usein sairaslomalla. Muutama vuosi sitten koko toimistoon hankittiin uudet toimistotuolit, mutta Raija ei muista vaihdella sen säätöjä, jotta selän asento paranisi. Niinpä Raija vaipuu entistä syvempään lysyyn. Raijan pomo kauhistelee alituiseen lisääntyviä sairaspoissaoloja. 1000 eurot valuvat Kankkulan kaivoon. Raija on jatkuvasti saikulla ja uudet kalliit ergonomiset työtuolit eivät ole pelastaneet työntekijöiden selkiä. On välilevyn pullistumaa, huonosti palautuneita synnyttäjiä, skolioosia ja urheiluvammaa. Työt kasaantuvat ja tulos heikkenee. Tämä peli ei vetele. Olisiko sittenkin pitänyt hankkia kaikille satulatuolit? Mutta mitä me teemme sitten näille kaikille vanhoille tuoleille? Onneksi pomo löytää internetistä Human Toolin ja päättää kokeilla heidän tarjoamaansa selän terveyden kokonaisvaltaista palvelukonseptia. Raija on käynyt koulutuksen ja istuu kevyesti keinuen Human Toolillaan. Raijan selkä on upeasti ryhdissä. Hän operoi sulavasti Human Tool School-ohjelmistossa. Sieltä selviää, kuinka hyvin Raija on onnistunut noudattamaan henkilökohtaista harjoitusohjelmaansa sekä kuinka usein on tullut taukojumpattua. Raijan selän tulevaisuus näyttää nyt paljon paremmalta. Pomo hymistelee tyytyväisenä taustalla. Firman hyvinvointi on lisääntynyt ja yhteishenki parantunut. Hänen tekee suorastaan mieli riehaantua. Mihin nämä kaikki sairaslomista säästyneet eurot oikein käyttäisimmekään?